väärä niitä laukauksia pelissä. Kyllä, ja nyt toinen erä käyntiin, ja nyt saa Kukliutskin sitten mailasta kasvoihin. Katsotaan, nähdäänkö tuosta hidastusta. Hetkinen. Nyt katsotaan, mitä tuomaristo tekee. Oi, oi, siinä on Vianderin maila suoraan päähän. Vianderin maila osuu ihan suoraan päähän tuosta, kun katsoi hidastuksesta. Täytyy myöntää, että kun tilanne on nopea, niin sitä ei tuossa näe. Ja näissä karsinnoissa ei katella noita videoita.